Okei, okay, ollaan täällä taiteiden yöllä kasarmin kentällä ja täällä kaikennäköistä harrikkaa ja sun muuta fillaria ja tuodaan sitten auto ja mennään sinne myöhemmin. Sitten täältä löytyi tämmönen vekotin. Orjesta. Kukas te olette ja mikä tämä vehje on? Tämä on tavaramopo vuodelta 59. 59, se on melko vanhaa vuosikertaa. Joo. Kresentti näyttää olevan merkki. Joo, juoksupojilla oli ABB-yhtiöllä, eli sen aikaisella Strömbergillä, ja sitten näillä leipomoilla oli rautakaupoilla ja muuta. Onko se ihan alkuperäisessä kunnossa? Tämä on ihan alkuperäinen. Tämä on erittäin vähän ajettu. Joo. Onko se tuommoinen, näyttää olevan käsivaihteet? Käsivaihteeni kolme vaihdetta. Kolme vaihdetta. Kantavuus 100 kiloa. Siihen sopii mukavasti makkaraa. Olen vienyt täyttä öljytynnyriäkin, eli 200 kiloa olen vienyt, eikä se ole luhistunut alle. Joo. Se on aika paljon jaksaa kannella. Joo, kyllä. On se ihan normi tollanen 50-kuutioinen. 50-kuutioinen, joo. Joo, kyllä. Niissä Invamopois käytettiin samanlaisia koneita, mitä Erkkola tekee. Erkkolat, joo. Niin, niissä oli tämmösiä. Kyllä. Joo, pätevän näköinen peli. Sitä voi vissiin sitten polkiakin näköjään. Mä tulin äsken, kun tulppa meni pimeäksi, niin kauppapuistikkoon mä jatkoin polkemaan. Joo, se on hyvä saa vaihteella sitten vielä vetästä. Joo. Sä kuulut vissiin johonkin mopedikerroon. Meillä on tämmönen Jaskan pauhaaja. Tuosta näkyy. Justi. Joo. On täällä jotenkin kokoontumisajoja. Meillä on päivittäin kokoontuminen tuolla Suvilahden kerhohuoneella. Jaha, vähintään justi. Kerran päivässä ja joskus kaksi kertaa päivässä. Eläkeläisistä tonne 20-vuotiaisiin on ikärakenne, että meillä on aika laaja se skaala. Kyllä. Ja kaikilla on sitten tätä luokkaa mopedit. Kaikilla on 50-60-luvun mopedit ja joo, niitä tulee tänne lisää. Mä luulen, että torille kasaantuu ja ne ajaa tänne sitten. Kyllä. Että niitä tulee aikamoinen määrä, niitä tulee muutama kymmenen. Kyllä. Tuttuja tulee. Tuttuja tulee. Kyllä. Joo, mutta kiitoksia. Ei mitään. Kiitos itsellesi. No niin, sitten päästiin tänne amerikkalaisten osastolle. Hyvää huomenta. Kaiken näköistä peliä. No Fear Motorsport. Mäkin soitti toista päivää. Mukavan näköinen peli. Mustangihan se on. Siitä sitten Pontiakkia. Kumiahto. Keulat. On ne vaan hienoja. Siirtipaikka. Jaha.
Siinä on sevy taas. Siinähän sitä olisi taas. Ei Maria, kun sä haluaisit valata. No niin, tuli katto tänne laskuvarjohyppelyä ja siellä jossain kone pörräinyt justiinsa kohdista. Aurinko paistaa suoraan naamariin. Tohon niitä pitäisi mäjähtää sitten suurin piirtein. Toivotaan parasta. Nyt jotakin näkyy, joo. Siinä tulee ensimmäinen mäjähtää pian maahan. Siellä mennään kyllä. Hyvin korja. Älä mene liian lähellä isää, Sara. Sara lähti lentää, jos pelmetät jalka. Ei sieltä tulta isää. Se oli nyt Samu. Mä katsoin, että sillä oli keskustelua. No niin, kaikki pääsi. Kaikki pääsi alas. Harvoin, että tuonne ylös on jäätykään. Tulee vissiin ensimmäinen sitten alaspäin. Tää unelen tulee ekana. Sinne voidaan vaan katsoa. Siis se. Nyt se vetää kahvoista alas ja jarrusta. Sieltä seuraava. Oho. Hei, nyt on kova. 2000 on semmonen verran kuin auki. 1, 2. Nyt
pitää vaan tarkasti pakata, että se meni pitkäksi. Sieltä, sieltä seuraa. Sekin tulee aika korkealta. Siinä kohtaa jätä tämä urheilu. Meitä on kaksi yhtäältä. Ai tulee vielä neljä. No niin, katos vaan. Täältä kun tulee. Semmoset pläjäykset.